Moi Torsti. Moi Fakiri. Kiva kun pääsit tulee. Eli sä oot Lovex-yhtyeen laulaja. Joo. Mitäs Loveksille kuuluu nykyään? Meillä tuli uusi biisi tuossa keväällä ja syssymällä uutta levyä tulee. Nyt ollaan lauantaina tässä keikalla. Joo. Sen takia mä oikeastaan sut tähän pyysin, kun te esiinnytte tuossa meidän ravintolan takapihalla. Lovexi bändinä, sitä on verrattu aika monenkin bändiin. Himiin, Linkin Parkkiin, Sakari Kuosmaseen. Miltä tuntuu tämmönen vertailu? Onks meitä Kuosmaseen verrattu? On verrattu, joo. Sitä mä mietin, että onko sä tutustunut Sakkeen siinä Vain elämäohjelmassa vai tunsitko jo aikaisemmin miehen? Mä en ole Vain elämässä ollut. En kyllä muista, että olisi Kuosmanenkaan ollut. Joo, okei. Siis sä et ollut Vain elämäohjelmassa. En oo. Loirikainen on varmaan tuttu sulle, Vesku. Vesku ei ole tuttu. Okei, joo. Mulla oli muutama kysymys siitä tosiaan. Mutta sitten suhdehommat. Minkälainen suhde sulla on tällä hetkellä höyrymakkaroihin? Höyrärihän on herkullinen tamperelainen tämmönen perinteinen ruoka. Ja ehkä kesällä tulee vähän enemmän grillattua. Grillattua höyrymakkaroita vai? Niin, siis enemmän niinku grillattua kuin höyrytettyä. Niin, joo. Sitten tähän loppuun niin semmonen assosiaatio-osio, mikä on Arto Nyqvistissä, missä mä sanon sanan ja sä sanot ihan heti nopeasti, mikä sulla tulee mieleen. Ymmärsitkö? Joo, taitaa Nybergin Arto olla siinä. Joo, se ei ollut vielä kysymys. Eli nyt vasta alkaa, eli Tampere. Tammelan tori. Se tarvii vaihtaa keskustoriksi, kun ollaan nyt tässä. Mutta mennään uusiksi tää, eli Tampere. Keskustori. Joo, se meni. Sitten höyrymakkara. Varmaan tähän on sitten toi Nakkifakiri. Joo, Nakkifakiri on hyvä. Sitten Sakari Kuosmanen. Maamme laulu. Se laulaa Finlandia. Tässä meni niin kuin 2 väärin 3. Mutta sepä meni miten meni, mutta mulla ei oikeastaan sit muuta olekaan muuta kuin, että hyvää keikkaa ja hyvää kesää. Kiitos. Hei. Moro. Maksaa velat jossain vaiheessa. Nähdään. Joo, velat Mulla on. rahaa siihen kunnossa. Niin on, hyvä. Jes. Se oli vakio-asiakas se. Otatko makkara? En mä kiitos. Juu. No, toisella kertaa. Yes. Jes.